Tervetuloa meidän Suspiros ja Quattro Patas tarhalle, joka vapaasti suomennettuna olisi niin kuin, että nelitassuisten kuiskaukset. No niin, moi. Ja tässä sijaitsee tässä Mihasin kylässä, eli aivan tässä suomalaisten tuntema Fuengirola vieressä. Ja tää meidän vuoro alkaa tosiaan niin, että ensimmäisenä me otetaan kaikki koirat ulos kenneleistä yksi kerrallaan. Ja meillä on aika tarkka järjestys siihen, että missä järjestyksessä nämä koirat tulee täältä ulos. Ja kun me saadaan koira ulos kennelistä, niin ensimmäisenä me aina kävelytetään sitä hiukan aikaa tässä pihamaalla niin, että se on niin kuin rauhallinen tavallaan se ulkoilualoitus. Koska jos me päästään vaan suoraan ulos, niin nehän on tuossa kaikkien koirien kanssa leikkimässä saman tien. Niin näin me saadaan ne koirat rauhallisina ulkoilemaan tänne piha-alueelle. Tule vaan Kena. Kena, tule. Tosiaan me näitä vakituisia vapaaehtoisia meitä on tässä parisenkymmentä. Ja meillä on päivät jaettuna aina silleen, että meillä on aamuvuoro ja iltavuoro. Nyt ollaan iltavuorossa. Ja meillä on aina vähintään 3 ihmistä per vuoro täällä ja niiden 3 ihmisen tehtävänä on sitten päästää koirat ulkoilemaan ja ruokkia ne ja antaa lääkkeet ja siivota niiden kennelit. Meillä tosiaan nämä kennelit putsataan 2 kertaa päivässä, eli aamuvuorossa ja iltavuorossa molemmissa. Ja siinä samalla kun putsataan nämä kennelit, niin katsotaan myöskin, että koirilla on vettä tarpeeksi ja kaikilla on varuksena 2 vesikippoa, että jos toinen kaatuu tai muuta, niin koira ei ole ilman vettä. Että se ei ole mikään semmoinen, että jos sä tuut tänne tarhalle vapaaehtoiseksi, niin ensimmäiset kuukaudet sä pelkästään pesee näitä kenneleitä. Tää on ihan niin kuin kaikkien hommaa ja sitten ihan vaan sen perusteella, että jos toinen nyt on jo siivonut 3 kenneliä, niin sä voit siivota 2-3 kenneliä sen jälkeen. Että koitetaan aina jakaa täällä näitä duuneja. All? Okay. Yes. So Poquito was only... And today we have to try Paquito with Era, because we would like to be together at the... Tuossa aikaisemmin sanoin, että vuoro alkaa aina näyttää kenneleitä tai koiria ottamisen ulos, mutta kyllä mulla yleensä alkaa tää vuoro ihan ensimmäisenä kahvin keittämisellä ja kupilla kahvia. Kyllä tänne tulee minun aina tämmönen viikon kohokohta, että mullahan on niin kuin 1 vakiovuoro täällä viikossa ja sitten sen lisäksi on kaikennäköisiä muita vuoroja, missä keskityn enemmän noihin arkoihin koiriin ja niiden kanssa olemiseen, mutta kyllä tää on semmonen paikka, että täällä ei tarvitse kauheasti töitä ajatella eikä maailman murheita, että se kaikki päänuppi menee noihin koiriin ja niiden kanssa olemiseen, niin kyllä tää on semmonen, monet tykkää väkerillä käsiensä kanssa kaiken näköistä ja muuta, että saa upin tyhjäksi, niin mulle se on tää koirien kanssa oleminen. Että Pupa! Pupa! Tule! Moi! Moi! Ja nyt tehän nämä koirat on tosi rauhallisia täällä, että tietty lämpöäkin on nyt, että sit illalla kun ne on saanut ruuan ja ne tulee vielä uudestaan ulos, niin silloin yleensä sitä menoa ja meininkiä on ja juostaan pitkin tätä pihaa ja leikitään ja painitaan ja kaiken näköistä. Silloin joutuu olemaan vähän enemmän varuilla näiden koirien kanssa katsoa, että kaikki toimii, mutta nythän nämä makaa siellä sun täällä koirat käytännössä itekseen ja vaan nauttii tästä kelistä, mikä täällä on. Tää on hyvin lepposta tää alku aina täällä vuorossa. Is Paquito long leash? Just long. Normal leash. Normal leash? Yes. Okay. Odota. Joo. Meillä on tosiaan aina tässä vuorossa vähintään 3 tyyppiä niin kuin vapaaehtoisia, eikä on lähinnä silleen, että
yksi pystyy olemaan koko aika vahtimaan tässä ulkoalueella, mitä nämä koirat touhuu ja mahdollisissa ongelmatilanteissa puuttua siihen ja erottaa koiraa, jos tulee jotain, mutta aika harvoin nyt tulee, mutta tosiaan se on silleen, että meillä on aina vähintään yksi henkilö tässä ulkona vahtimassa näitä. Sitten sen jälkeen, kun koirat on saatu ulos tuolta kenneleistä, niin sitten alkaa noiden kenneleiden siivous, mitä mäkin rupean tuossa seuraavaksi tekemään. Ja sitten vähän ajan päästä alkaa sitten ruokinta ja se vie taas yhden henkilön. Et 3 henkilöä on semmoinen, mitä aina vaaditaan per vuoro, että tämä homma pyörii täällä. No niin hyvä, kun hän tuli noin ton hänen lelun kanssa noin yksinään tuossa. Mä sanoin, että onko se ihan yksin? Hän tuli sieltä ihan innoissaan ton lelun kanssa. No hei pupaa. Hei. Sä olet niin innokas aina tulemaan sieltä ulos. Odotas. Odota. Täällä meillä on 2 koiraa, jotka pelkää miehiä ihan niinku suunnattomasti. Että esimerkiksi mä en pääse ollenkaan noita koiria lähelle, että ne on ainoastaan vaan naiset. Nämä meidän naispuoliset vapaaehtoiset, jotka pääsee noiden koirien kanssa, nämä koirat leikkii niiden kanssa ja kerjää rapsutuksia ja kaikkia, mutta saman kun ne näkee miehen, niin ne jähmettyy ja pelkää ihan suunnattomasti. Niin en viitti häytä heitä sen enempää, koska turha aiheuttaa ylimääräistä stressiä näille koirille. Tää Nuka oli vielä 2 viikkoa sitten semmonen, että se vaan tutisi tuolla kennelin nurkassa ja ei uskaltanut tulla sieltä ulos niin ollenkaan, vaikka me oli tuo kennelin ovi auki, niin hän ei tullut sieltä, vaan pelkäs ihmistä ihan älyttömästi. Nyt hän on hokannut, että ei täällä olekaan niin kauhean paha. Normaalistahan meillä on aina semmonen lenkkirinki niin kuin koiria, jotka kuka vaan käytännössä tulee tuohon portille, niin voidaan antaa, että viettää lenkille. Joo. Nyt meillä ei ole tällä hetkellä yhtä ainuttakaan semmoista koiraa, että ne on vaan niin kuin meidän näiden vapaaehtoisia, ketä tässä on, niin niiden lenkitettävissä koitetaan opettaa ne lenkkeilyyn ja että me voidaan sitten taas antaa niitä kenelle vaan tosta noin niin kuin lenkitettäväksi. Niin. Joo, aivan. Ja täällä on myöskin tässä on tää, ketä on nyt on Mopin kanssa, on kanssa suomalainen ja sitten on tää puna-oranssi tukkanen tässä selkä tänne päin on kanssa suomalainen. Okei, niin joo. On joo, ja sit täällä on niin kiva, kun nämä koirat tosiaan, kun ne pääsee tuolta kenneleistä ulos niin kuin monta kertaa päivässä. Et sitten niin kuin esimerkiksi noissa kunnallisissa ja isommissa tarhoissa, niin ne koirat on siellä kenneleissä, jollei sit tuu jotain ylimääräisiä lenkittäjiä, jotka käy ne lenkittämässä. Niin täällä koirat makaa keskellä pihaa tyytyväisenä, että täällä on niinku, silleen on kiva tulla tänne aina, että koirat on niinku jo pelastettu, kun ne on saatu tänne tarhalle. Monta koiraa täällä on? No meillä on tällä hetkellä täällä, onko tää nyt sitten 16 koiraa. Et meillä on silleen, että täällä tarhalla on se 15-20 koiraa ja sitten meillä on kotihoidossa semmoinen 30-40 koiraa. Okei, joo. Oi. Sä olet kyllä aina ensimmäisenä, kun on vähän jotain nameja. Mulla on käynyt monta kertaa silleen, että 2 aikaa kun lähtee kotoa, niin silleen, että ilman takkia tälleen teepaidan kanssa. Niin, sä et ota mukaan? Niin, en ottanut mukaan. Siis niin umpiäs on silloin 8-9 aikaa, kun lähtee himaan. Tosi kyllä. 2 takkia vai? Suomalainenkaan ei pysty olemaan. Ei, se on niin kostea ja kylmä semmonen, niin menee luihin ja jos tulee ytimiin. vähänkään tuuli, niin Tää Domina on semmonen, kenen kanssa mä oon tehnyt töitä aika paljon. Hän oli vielä tossa 2-3 kuukautta sitten niin semmonen, että hän ei kestänyt ollenkaan ihmiskosketusta ja pelkäs ihmistä ihan niin kuin hullun tavalla, niin hän on tullut jo siitä paljon eteenpäin ja kuntoutunut. Että tälleen me yleensä aloitetaan Dominon kanssa vuorot, että mä otan kupin kahvia ja istuskelen Dominon kanssa ja jaetaan vähän nameja ja vaan ollaan ja hengaillaan, niin hän on oppinut luottamaan sitä kautta muhun ja sitten kun hän on oppinut luottamaan muhun, niin sitten hän on myöskin oppinut luottamaan muihin näihin vapaaehtoisiin ja sitä kautta tosi monen koiran kanssa mennään, ketkä on arkoja, että
kunhan se saadaan luottamaan ensin yhteen ihmiseen, niin sitten se semmoisena lumipalloefektinä sit rupeaa luottamaan myöskin muihin ihmisiin. Ja sitten vähän ajan päästä hän onkin sitten semmoinen, että se on häntä heiluen tuolla moikkaamassa kaikkia. Että, niin. Ja tosiaan, jos haluaa tätä toimintaa tukea, niin sitä voi tukea sitten ihan sillä, että tulee avustamaan paikan päälle tai jos ei omaa aikansa pysty tarjoamaan, niin sitten rahalahjoituksilla pystyy avustamaan tarhaa. Ja myöskin se, että jos mä julkaisen tätä tarhalta jotain tai tarha julkaisee jotain, niin niiden uudelleen jakaminen ei maksa aikaa eikä rahaa. Mutta sillä saadaan näkyvyyttä näille koirille ja mahdollisesti löydetään niille uusi koti. Se auttaa todella paljon. Että aina löytyy semmoinen keino auttaa, jos haluaa auttaa. Ja toivotan kaikki tervetulleeksi tänne, ketkä haluaa tulla, niin voi myöskin ottaa muhun täysin yhteyttä, että haluaisin tulla tälle, niin mä voin olla sitten yhteydessä tonne tarhan henkilöstöön päite, että kun siellä usein on silleen, että jos ei espanjaa osaa, niin voi olla vähän hankalaa aina välillä niitä aikataulujen selvittäminen, niin voi myöskin mun kanssa selvitellä, niin mä voin olla vähän siinä välissä sitten apuna, jos haluaa tänne tarhalle tulla, niin voi ottaa myöskin muuhun yhteyttä.